pääse tuosta sitten laukomaan. Yksi apeliitot pitkään myllyttää ylivoimaa, mutta vedot vain uupuvat. Ketterä lähtee hyökkäämään alivoimalla. Haaparanta, Kaksonen olisi mukana menossa ja Kaksonen iskee tuosta upean maalin. Kaksonen tuo Ketterän tasoihin upealla alivoimamaalilla. Ja tämä varmasti maistuu, se sytyttää koko Ketterän joukkueen. Ja näin ollen varmasti Ketterä tuntuu saaneensa hyvityksen tuolle jäähylle, jota se itse ainakin piti kyseenalaisena. Kaksonen maalintekijän taidot, katsokaa. Upea maali. Siitä kelpaa ottaa oppimateriaalia vihapeleihin